Terve, se on Rantalampa, olla hyvää päivää. Ulkona käy kiva tuulenpuuska. Mä istuin tuossa potkukelkan päällä, niin tuuli puhalsi kaiken lumen suoraan mun päälle. Ihan kiva. Ja täällä meni aamu 8 aikaa sähköt. Ainakin 5 kertaa peräti meni sähköt. Nyt ei ollut sähkökatkoksia. Onneksi. Ja ulkona on kiva keli, etten paremmasta välitä. Siis aivan siis sanonko mistä, siis toi keli on aivan peivänä. Siellä on tommonen perus. Ihan kuin olisi jossain Samperin Siperiassa, kun tuntuu, että tuon sormekin jäätyy. Siis mulla on lapaset kyllä tässä, mutta mulla on sormet jo ihan jäässä nyt jo. Mutta joo, käykää tykkäämässä ja tilaamassa. Se on hellei.